Kiitos, että saan tulla tähän tilaisuuteen. Nämä on todella mielenkiintoisia, tärkeitä kysymyksiä. Kiva puhua niistä tänään teidän kanssa. Mä oon siis taideyliopistojen tekijäoikeuspalvelussa, eli tämä on palvelu, joka palvelee taideyliopistoa, Metropoliaa ja Aalto-yliopistoa. Tämän palvelun tuottaa Aalto-yliopisto. Ja mulle voi sitten lähettää sähköpostia ja kysymyksiä tämän seminaarin jälkeen tai soittaa, ja mulla on myös tapaamisaikoja tarjolla. Ja olen osallistunut tuohon taideyliopiston datapolitiikan luomiseen. Täällä tulikin hyvä kommentti jo, että heti kun aletaan kerätä näitä tutkimusaineistoja, niin tuli siinä alkuvaiheessa jo miettiä nämä muun muassa tekijänoikeudet. Eli tekijänoikeuden osalta on kolme tärkeää asiaa, jotka täytyy muistaa. Sopimus, sopimus ja sopimus. Eli nämä on sopimuksen varasta oikeutta ja näiden käytöstä voidaan sopia. Tänään en puhu tietosuojasta, siihen tulee siinä isompia ongelmia, koska tietosuojan osalta henkilön sopimusvapautta on rajoitettu erittäin merkittävällä tavalla. Mutta tämä on nyt asia, jota ei tänään puhuta. Mutta tosiaan näitä teoksia, mikä tahansa, mikä tutkimuksen yhteydessä syntyy, niin voi olla suojattava teos, jos se on itsenäinen ja omaperäinen. Eli siinä mielessä esimerkiksi mä koen vähän vieraana tämän, että se olisi käytännön tutkimustyön kannalta millään tavalla relevantti kysymys, miten tutkimusaineisto tai tutkimusdata määritellään. Koska esimerkiksi tekijänoikeudessa me ollaan pärjätty vuodesta 1886 ilman, että teosta on koskaan määritelty niin kuin jotain poissulkien. Eli mikä tahansa, mikä on itsenäistä tai omaperäistä, voi olla teos. Me ollaan Aallossa päätetty, että mitä tutkimusdataa tai tutkimusaineistoa säilytetään, mitä avataan, niin se on Principal Investigatorin tutkimuksesta vastaavan strateginen päätös. Mä uskon, että jokainen tutkija tuntien just nämä, niin kuin tässä sanottiin, tutkimustulokset, joihin pyritään, niin tietää, tai ainakin tutkimuksen aikana pystyy hahmottamaan, minkälaisia aineistoja hän tarvitsee siihen tutkimustulokseen päästäkseen. Ja sitten kun tulee säilyttämisen aika, niin silloin tämä Sarah Jonesin loistavien materiaalien mukaan, että se mitä tarvitaan tutkimustulosten validointiin, niin se pyritään julkaisemaan ja se pyritään säilyttämään. Ja sitten myös semmoinen, mikä voi olla hyödyllistä muille tuleville käyttäjille. Ei tämä ole oikeasti se vaikea kysymys. Et siihen voi jumittaa, jos haluaa, kuukausikaupaksi, mutta se ei niinku ratkaise mitään. Ja tosiaan sitten näiden teokseen syntyvien oikeuksien lisäksi on sitten lähioikeudet, esittävän taiteilijan lähioikeus, joka sitten, jos tätä teosta esitetään. Ja tässä oli hyvä tämä musiikkiarkiston kommentti, että miettii, miten nämä aineistot saisi avatuksi. Eli esimerkiksi, jos voidaan saada lupa esittäjiltä, ja jos siihen tutkimussuunnitelmaan voisikin tehdä niin, että esimerkiksi jossain koetilanteessa niin lauletaankin sellaisia lauluja, joiden esimerkiksi tekijäoikeussuoja on jo päättynyt, tai niin kuin Suomessa kansanperinteen lauluja esimerkiksi laulatetaan lapsilla kansanperinteen lauluja, eikä sitä, joka on suojan piirissä, jos tämmöisiä ratkaisuja löytyy. Tosiaan sitten vielä on nämä tietokantaoikeus, joka on myös tekijäoikeuslaissa. Se syntyy sitten yliopistossa yliopistolle, jos yliopisto satsaa sen taloudellisen satsauksen tietokantaan. Mutta nämä muut oikeudet syntyy, lähioikeudet ja tekijäoikeudet syntyy luonnollisille henkilöille, ja tämä sui generis tietokantaoikeus syntyy yliopistolle. Ja sen jälkeen tästä ollaankin jo siinä tilanteessa, niin kuin mä sanoin, sopimus, sopimus, sopimus. Täytyy sopia, miten sitten näitä tutkimushankkeen aikana syntyneitä teoksia ja lähioikeuksia voidaan käyttää. Digitalisaatio on standardien prosessi, eli täytyy olla standardeja ja yhteentoimivuus on se, mihin pyritään myös näillä sopimuksilla.
Ja itse asiassa mä niin kuin nyt olin, on hyvä aina välillä olla lomalla. Mä olin syyslomalla Firenzessä ja siellä kävi ilmi, että sielläkin oli standardi tiilen koolle. Eli tiilet piti aina olla, että saadaan kaupungissa yhteistoimintaa ja voidaan rakentaa jotain yhdessä. Niin tiilen koko oli standardoitu. Eli oikeastaan kaikki yhteinen toiminta vaatii standardeja. Ja tekijänoikeudessa sitten nämä standardit on näitä Creative Commons-lisenssejä, joiden avulla me saadaan eri tekijöiden teoksia liitetty yhteen toimiviksi kokonaisuuksiksi, erilaisista lähteistä tulevia tutkimusaineistoja liitettyä yhteen toimiviksi kokonaisuuksiksi. Niiden avulla sitten me saadaan tätä toimintaa. Sitten yksi yksityiskohta, mistä minua pyydettiin puhumaan, oli se, että kun tutkimus ja taiteen tutkimus on globaalia, niin Suomessa tekijäoikeuslaki tosiaan ei suojaa kansanperinteen teoksia, vaan ne on sitten yhteisesti kaikkien käytettävissä. Mutta tämä ei ole kaikissa maissa näin. Globaalisti monet Afrikan maat ja Aasian maat on kokenut, että globaalisti tämä tekijäoikeusjärjestelmä on epäreilu kehittyville maille, että kehittyvissä länsimaissa suojataan meidän tuotoksia, mutta sitten meidän esimerkiksi tutkijat tai yritykset menee kehittyviin maihin, ottaa heidän kansanperinteen ja alkaa hyödyntää sitä kaupallisesti. Ja tämä keskusteluhan on nyt tullut myös esimerkiksi saamelaisten osalta. Mutta tosiaan kansainvälisesti sitten on tällainen Vipon piirissä tehty tämmöinen mallisopimus siitä, millä tavalla voitaisiin kansallisessa lainsäädännössä antaa tekijänoikeussuoja myös kansanperinteelle. Eli jos te olette tekemisissä kansanperinteen kanssa jossain maassa, niin tsekatkaa, Vipo julkaisee sitten noi kaikkien maiden lait tuommoisessa Vipoleksissä, niin voitte tarkistaa. Se on vielä yksi yksityiskohta, mikä pitää huomioida sitten tutkimusprojekteissa. Esimerkiksi Ugandan tekijänoikeuslaki on tämän mukainen, eli traditional folklore ja knowledge on suojattu siis tekijänoikeutta saavana. Tämä on yksityiskohta, mutta ehkä hyvä muistuttaa, että periaatteessahan tekijänoikeuslait on hyvin samanlaisia kaikissa maissa. Ja tosiaan tämä suoja-aika on meillä 70 vuotta, joissain maissa 50 vuotta. Mä menen vähän. Eli nämä oikeudet on kappaleen valmistaminen ja yleisön saataville saattaminen. Ja sitten nämä on nämä taloudelliset oikeudet ja sitten moraaliset oikeudet on isyysoikeus ja oikeus tähän taiteellisen ominaislaadun kunnioitetuksi tulemiseen. Ja silloin kun me tehdään näitä tutkimusaineistoja, niin me tehdään digitaalisia kappaleita. Siinä syntyy aina kappaleen valmistamista ja sitten yleisön saataviin saattamista, siis muuta kuin yksityistä käyttöä, on jo tämmöinen esimerkiksi intranet-käyttökin ja kaikki muu tämmöinen kuin yksityinen käyttö. Eli näihin täytyy sitten saada tosiaan tekijäoikeudenhaltijoilta lupa. Ja nämä ATT-hanke, niin kuin sanoin, jotta tämä yhteistoiminta onnistus, niin ATT-hanke on ottanut joitakin lisenssejä, joita suositellaan. Mutta samalla tavalla kuin tämä aineistojen valinta, aineistojen säilytyksen valinta, aineistojen julkaisemisen valinta on strategisia päätöksiä, niin mikä tahansa muukin lisenssi voi olla ihan perusteltu siihen tutkimushankkeeseen, että nämä on vain suosituksia, ne ei millään tavalla ehdottomia. Mutta nämä Creative Commons-lisensseistä on tullut tämmöinen standardi. Näillä on julkaistu yli miljardi teosta. Eli näiden avulla saadaan tämmöinen juridinen yhteentoimivuus. Ja nämä on hirveän laajasti tunnettuja. Aalto on Creative Commons Affiliate Organization ja mun yksikössä toteutettiin näiden lisenssien kääntäminen, tämän käännösperheen kääntäminen suomeksi. Ja nämä 4.0
lisenssi toteutettiinkin kansainvälisenä prosessina, eli tässä oli juristia ja 70 eri maasta tekemässä nämä lisenssit jo. Esimerkiksi itse osallistuin siihen Suomesta. Eli nämä on aidosti kansainvälisiä. Ja nämä on sitten käännetty, jokaisessa maassa oleva affiliate organization sitten kääntää nämä omalle kielelleen. Eli nämä tälläkin tavalla toimii globaalisti ja eri kielillä. Ja näitä muita suosituksia sitten tekijäoikeuksista sopimiselle on tämä tietokoneohjelmalisenssi, MIT-lisenssi ja sitten tämä metadatalle, eli tätä tutkimusaineistoa, tutkimusdataa kuvailevalle datalle luopuma, koska kun siihen kirjataan, että tällä CC BY-lisenssillä siinä on tämä nimeä ehto, eli pitää kertoa, kuka on luonut tai ketkä on luonut ne tutkimusaineistot, ja se on tärkeää, että tutkijat saa siteerauksia näihin aineistoihin, ja siihen siteeraukseen voidaan myös sanoa, että pitää myös siterata sitä artikkelia, jossa käsitellään näitä tutkimustuloksia. Eli tutkija voi itse räätälöidä, miten hän tulee nimetyksi käyttämällä tätä CC BY-lisenssiä. Mutta sitten taas tämä tutkimusaineistoja kuvaileva metadata, niin se on semmoista anonyymiä työtä, joka esimerkiksi tietoarkistossa tekee sit arkiston työntekijät näille aineistolle. Et siinä ei ole luontevaa, että kerrotaan, että tämä arkistonhoitaja kirjasi tämän metadatan, eli siihen sitten metadataan tähän CC0 luopuma. Ja tosiaan tuo MIT-lisenssi tietokoneohjelmille, jos tehdään joku tietokoneohjelma, usein siihen datan analysointiin tarvitaan tietokoneohjelma, joka tehdään siinä hankkeessa. Ja suositeltavaa tietysti on, että ne datan analysointiin tarvittavat ohjelmat lisenssioidaan siinä samassa. Ja niin kuin tässä tulikin hyvin esille, niin tämä CC BY on hyvin salliva lisenssi. Että nämä Creative Commons-lisenssit muodostaa tämmöisen spektrin. Siellä on sallivampia ja vähemmän sallivia käyttömuotoja. Ja tämä on se sallivin, tämä sallii myös sen kaupallisen käytön, ja sehän ei aina sitten ole jokaiseen hankkeeseen sopiva. Mutta tämä avoimuus siinä, sillä tavalla, kun tämä on ymmärretty Euroopassa ja määritelty esimerkiksi Horizon 2020 -hankkeessa, niin on sellaista avoimuutta, jonka tarkoituksena on lisätä talouskasvua, taloudellistakin yhteistyötä yrityksissä, työpaikkoja. Eli tässä on tällainen aspekti, että tämä avaaminen hyödyttäisi myös yrityksiä ja yritystoimintaa ja loisi Eurooppaan kasvua. Ja sen takia on valittu sekä Horizon 2020 -hankkeessa että ATT-hankkeessa tämä myös kaupallisen käytön salliva lisenssimuoto, mutta tämä ei varmaan kaikkiin sovi, mutta tämä on niin kuin se ajattelu siellä takana. Ja sen vielä immateriaalioikeuksista. Taideyliopistossa nyt ei niin paljon patentoida tai mallisuojata ehkä kuin vaikka tekniikan yliopistoissa, mutta myöskin tämä avoimuus on tällaista, että ne oikeudet voidaan ensin rekisteröidä ja vasta sitten avata. Ja tietenkin niin kuin myös taidealoilla niin se, että niin kuin oikeuksia yhteishallinnoidaan Teostossa ja Gramexissa, niin ne voidaan sinne rekisteröidä, niitä voidaan yhteishallinnoida, ja sitten vaan esimerkiksi jossain tutkimushankkeessa niitä jollain tavalla hyödyntää. Mutta tämä ei millään tavalla, tämä avoin tiede, ole sellaista niin kuin copyleft-toimintaa, jossa haluttaisiin jotenkin luopua kokonaan immateriaalioikeuksien suojaamisesta ja tavallaan niin kuin omaisuuden suojasta tältä osin, vaan yritetään vain näiden lisenssien avulla mahdollistaa sitä yhteistoimintaa. Ja tosiaan tämä ATT-hankkeen suosituksen lisäksi tämä on myös valtiovarainministeriön JHS-suositus, ja sitten tähän liittyy tämmöinen toinen suuri asia Euroopassa, Public Sector Information Reuse, että ylipäätänsä pyritään siihen, että tutkimusaineistojen lisäksi kaikkien niin kuin julkisten toimijoiden tietovarantoja avattaisiin mahdollisimman paljon. Tässä on esimerkiksi Helsingissä Helsinki Region InfoShare, että Helsingin kaupungin tietoja
kans paljon avataan. Mä vielä vähän tota CC-lisenssiä. Tässä on mitä kaikkea. Oho, tässä onkin NC. Okei. Okei. Tota, joo. No, tässä on nyt esimerkki. Joo, no niin, no. Tässä on nyt NC, että oli ei-kaupallinen, on sitten se lisäehto tuossa. Mutta tota, CC-lisenssi siis antaa siis oikeuden jakaa muunnella, ja ehtona on tämä nimeä ehto. Ja tosiaan sitten, jos sen lisää tuon NC-ehdon, niin siihen tulee vielä toi ei-kaupallinen ehto siihen mukaan. Ja toi nimeä ehto on tietysti tutkijan kannalta tärkeä. Eli usein tutkijat siinä, usein tehdään niin, että ensin itse hyödynnetään se aineisto. Eli niin kuin mä puhuin, että se avaaminen on strategista avaamista. Eli ensin itse hyödynnetään se aineisto, se voidaan tallentaa jonnekin tietoarkistoon ja sinne laittaa embargo-aika. Ja avata se aineisto muille tutkijoille vasta sitten tämän embargoajan jälkeen. Eli tämä ei, että avoin tiede voi olla ja henkilökohtaisesti että saakin olla niin kuin sellainen asia, jota tutkija voi hyödyntää niin kuin omien ihan hyödyntää oman uransa ja omien merittiensä ja omien tavoitteidensa kanssa yhteensopivasti. Eli tänne ei tarvitse olla jotain sellaista, joka olisi ristiriidassa tutkijan niin kuin esimerkiksi omien tieteellisten ja taiteellisten ja uraa koskevien tavoitteiden kanssa, vaan tätä voidaan hyödyntää, että ei vaadita sitä, että avataan ne tutkimustulokset ennen kuin niistä on itse saatu tai oman tutkimusryhmän kanssa saatu ne kiinnostavat artikkelit. Mutta tämä minusta ehkä niin kuin johdantona riittää tähän asiaan, että mieluummin mä kuuntelisin teidän kysymyksiä ja kävisin keskustelua tästä ja edellisestä. Tutsa kans vaikka tähän, jos tulee kysymyksiä. Niin. Joo, kiitoksia jälleen kerran hyvin napakasta esityksestä, jossa oli kyllä erittäin paljon asiaa ja varmaan nämä diojen jakaminen on sitten meille kaikille niin kuin hyvä asia. Ja tästä lisensseistä on myöskin täällä jaossa tämä tällainen vihreä tämä on aika näppärä kiekon pyöritys konsti, josta näkee mitä kaikkea mikäkin lisenssi mitä se mahdollistaa. Eli jos ette ole ottanut tuosta, niin ottakaa jossain vaiheessa. Mut nyt olisi mahdollisuus esittää kysymyksiä kummallekin edelliselle esityksestä, eli Otto Auraselle tai Maria Reepinä. Teitte ilmeisesti asianne hämmästyttävän selväksi. Kaarin. Kiitos molemmille esityksistä. Tämä menee tämä mun kysymys pikkasen sivuun, sen takia mä odotin, että olisiko kellään muulla, mutta jos ei muita kysymyksiä ole. Mua kiinnostaa se, että kun akatemialla on tämä mun mielestä hirveän hyvä ja suositeltava väylä rahoittaa tätä avointa julkaisemista niin, että tutkijoille annetaan julkaisumaksuja varten tavallaan siinä tutkimusrahoituksen ohessa rahaa. Tämä tavallaan pikkasen niin kuin ohjaa ehkä siihen päin, että julkaisut alkaa periä näitä julkaisumaksuja. Niin mä kysyisin, että oletko tietoinen, että onko siihen muita väyliä? Lähinnä mä mietin tämmöisiä pieniä tutkimuksen julkaisijoita Suomessa, suomenkielisen tutkimuksen, vaikka kansanmusiikin, kansanperinteen tutkimusta julkaisevia lehtiä, journaaleja, jotka ei peri tällä hetkellä mitään muuta kuin esimerkiksi jäsenistöltä, tieteellisen seuran jäsenistöltä jäsenmaksuja. Onko ajatusta siihen, että tavallaan näitä, että onko se suositus se, että he siirtyisivät julkaisumaksuihin? Ei akatemia varmaan rupea suosittelemaan oikeastaan niin kuin Suomen
tieteelliselle julkaisukentälle mitään, että se ei oikeastaan ole akatemian oikein niin kuin vallassakaan tavallaan, koska akatemiahan ei enää esimerkiksi myönnä tätä julkaisutukea suomalaiselle tieteelliselle lehdille ja julkaisusarjoille. Joten ei oikein akatemia ole sellaisessa asemassa, että me voitaisiin niin kuin yrittää ohjata julkaisukenttää johonkin suuntaan Suomessa. Ja se on totta, että siis niin kuin mulla ei ole tietoa, että niin kuin suomalaiset, nämä niin kuin monet tieteellisten seurojen esimerkiksi julkaisemat pienehköt tieteelliset lehdet tai julkaisarjat, jotka julkaisee suomen kielellä, että olisi mitään merkittävää siirtymää tapahtumassa ehkä Open Accessiin, koska se ongelma voi juuri olla se tavallaan niin kuin ansaintalogiikan ongelma, että se on juuri se. Painetun lehdenkin, tai jopa ei-painetun, siis ei-paperisenkin lehden kustannukset tulee esimerkiksi jostain toimituspalkkioista ja taittopalkkioista ja tämän tyyppistä, jos lehteä julkaistaan esimerkiksi PDF-muodossa kuitenkin verkkosivuilla tai muuta, niin jollain on katettava ne kustannukset, jotka tulee tästä lehden niin kuin tuottamista ja jakelusta, ja silloin tietysti niin kuin jollei ole oikeastaan niin kuin jäsenistöä, jollei jäsenistöä peritä tällaista niin kuin jotain isompaa jäsenmaksua lehden tuottamiseksi, tai jollei ole tilaustuottoja vaikkapa yliopistojen kirjastoille tai muille yleisille kirjastoille menevistä tilauksista, niin silloin tietysti jollain on kerättänyt maksut yleensä. Lehtien ratkaisuhan on ollut jonkinlaiset artikkelimaksut. Mutta sun ensimmäinen kysymys, että voiko tämä ohjata johonkin tiettyyn suuntaan, pikemminkin tämä on ehkä reaktio. Joo. Siis siihen akatemian puolesta tämä artikkelimaksujen rahoittaminen Open Access-lehdissä osana rahoitettuja tutkimushankkeita oikeastaan reaktio siihen, että se prosessi on jo niin kuin käynnistynyt jo ennen kuin näitä akatemian linjauksia, eli Open Access-lehtiä on ollut jo jonkin aikaa ja jollakin tavalla ne kattaa kustannuksensa ja artikkelimaksut on yksi keino tähän asiaan. Et tietysti voihan se periaatteessa mahdollista, että et niin kuin ainakin jotkut lehdet esimerkiksi reagoivat, että no niin, nyt tutkimusrahoittajat esimerkiksi Suomessa rupeaa myöntämään tämmöisiä maksuja, että hienoa, nyt me voidaan ruveta entistä enemmän perimään maksuja, koska niin kun, siihen annetaan rahoitustutkijoille. Mutta en mä oikein tiedä, onko tässä nähtävissä tämmöinen niin kun ohjausvaikutus sitten, että se varmaan jää nähtäväksi vielä, että miten siinä käy. Okei, kiitos. Hyvä, no niin. Joo, tämä on minusta mielenkiintoinen. Tästä keskustellaan paljon tästä niin kuin gold ja green, ja on ollut vähän semmoista niin kuin ideologista toivetta, että suosittaisiin sitä green. Eli green on sitä, että kustantaja sallii ilmaiseksi rinnakkaistallentamisen yliopiston omaan julkaisuarkistoon. Eli tätä myös taideyliopiston johto haluaa, ja teillä se on Helsingin yliopiston ylläpitämä Helda niin, jonne rinnakkaistallennetaan. Tämä on tärkeää, että tämä kysymys tuli esille. Eli toive on se, että tutkijat sopiessaan kustantajan kanssa artikkelin tai jonkun aineiston julkaisemisesta, niin sopisi, että taideyliopistoon tänne rinnakkaisarkistoon, joka on Heldassa, niin saisi rinnakkaistallentaa. Silloin ei tarvitse lähteä tälle kultaiselle tielle, eli maksaa sitä article processing fee, mutta yleinen näkemys kyllä on se, että tiedekustantamisen kenttä on joka tapauksessa siirtymässä, että se uusi ansaintalogiikka, että se tieteisten kustantajien liiketoiminta tulee olemaan sitä, että se tiedelehdet kustannetaan näiden niin kuin kirjoittajamaksujen avulla, eikä enää tilausmaksujen avulla. Et siinä on nyt vaan sellainen siirtymävaihe, jolloin yliopistot maksaa, tosiaan nyt miten maksaa, vuodessa joku 21 miljoonaa euroa tilausmaksuja Suomessa, ja sen päälle sitten nämä artikkelikirjoittajamaksut. Eli nyt tällä hetkellä on esimerkiksi yliopistojen kannalta vaikea tilanne, kun maksetaan niin kuin kahta eri maksua. Kiitoksia. Tähän oikeastaan jatkokysymys, että kun yleensä tämä rinnakkaistallentaminen yliopiston julkaisuarkistossa Green Open Access, niin on lehtien embargoajat vastaan KY-toimikunnan tai niin kuin EU-kontekstista Social Science Humanities-alalla
niin miten nyt esimerkiksi, kun nämähän saa selville näiden lehtien embargoajat, niin mitä ne on teidän siellä, missä te julkaisette, niin mahdollistaako ne yleensä tämän? Siis kun mä oon itse taiteiden suunnittelun korkeakoulussa ja Kauppiksessa alussa, niin siellä usein tulee vastaan tämä, että ne, mä en tiedä, mikä Otto sun kokemus on, onko siitä tullut embargoajasta tullut ongelmaa? Ei mulla hirveän kattavaa kuvaa tästä, täytyy sanoa että niin kun, ja tosiaan tämäkin on semmoinen asia ehkä, että akatemian näkökulmasta tämäkin on, kuuluu täysin tavallaan niin kuin tutkijayhteisön ja yliopistolaitoksen autonomian piiriin, että emme siis syrki sitä asiaa. Mutta joo, varmaan tämä menee tämmöisen niin kuin mahdollisuuksien mukaan niin kuin, kategoriaan myöskin, että se voi tietysti olla vähän niin kuin tutkijan näkökulmasta vähän niin kuin hassua tavalla, että on esimerkiksi eri pituisia embargoja vastassa, kun yrittää sitten toteuttaa tätä niin kuin avoimen julkaisemisen periaatteita, että sitten se onnistuu vasta jonkun tietyn ajan kuluttua tämä yliopiston tai jonkun muun organisaation julkaisuarkistoon tallentaminen, mutta periaatteessa on ihan niin kuin suositeltava tapa toimia, mutta mulle kyllä tietoa, että niin kuinka laajoja niin kuin, tai minkä mittaisia embargoja on ja niin kuin, kuinka yleisiä ne on sellaisilla kustantajilla, jotka kuitenkin sallii tämän vihreän mallin mukaisen, vihreän tien mukaisen julkaisemisen. Kuvitteellisesti kyllä niitä jonkun verran kuitenkin on, koska tietysti onhan se nyt jonkinlaista niin kuin liiketoimintaa edelleen sellaisille kustantajille, jotka kylläkin perii myös tilausmaksuja. Et jos kaikki on saatavissa saman tien jostain julkaisuarkistosta, niin miksi maksaa tilausmaksuja? Joo, ja sitten se on myöskin tutkijan oman niin kun, mielessä pitämisen asia, että jos tämmöinen aika on, niin sitten että kun se on päättynyt, niin sitten tekisi jotain sille julkaisulleen. Että sehän ei automaattisesti mene tutkijan, ei se mene sinne, vaan sitä täytyy jollain tavalla sinne hoitaa. Että jonkun täytyy muistaa, että nyt se aika alkaa olla päättynyt. Hei, Erkki Nurmi Sibelius Akatemian kirjastosta. Mullakaan ei ole tarkkaa tietoa tästä embargosta. Halusin sanoa tästä meidän rinnakkaisjulkaisuarkistosta täällä oleville taideyliopistolaisille, että käyttäkää sitä ihmeessä. Se on, siis meillä on Heldassa kokoelma ja se on itse asiassa luotukin. Se sysäys, mikä sai meidät toimintaan, oli juuri tämä Suomen Akatemian vaatimus tästä. Et kiitoksia siitä oikeastaan. Teitte meille palveluksen, koska me saatiin tämä rinnakkaisjulkaisuarkisto pystyyn, mutta sitä ei ole vielä juurikaan käytetty. Mutta mulla on semmoinen käsitys näistä, että korjatkaa jos olen väärässä, mutta eikö se ole niin, että meidänkin alalla niin suurin osa julkaisijoista sallii jonkun asteisen rinnakkaisjulkaisemisen niin kuin edes jonkunlaisella embargolla, että taitaa olla vissiin aika harvassa ne, jotka ihan kategorisesti kieltäisi sellaisen. No, mulla on tällainen käsitys ja varmaan paras asiantuntija Ulla Pohjannoro ei nyt ole täällä, että hän pystyisi varmaan aika lonkaltakin sanomaan tähän asiaan jotain, mutta mulla on kyllä tämä käsitys, että se on mahdollista. Joo, mutta käyttäkää sitä ja kysykää teidän omasta kirjastosta apua, me mielellämme autamme sen, tai me viemme sen sinne, että me autamme näihin liittyvissä asioissa ja se on tosi fiksu systeemi, siellä saa sille pysyvän urnosoitteen, joka esimerkiksi takaa sen, että sitten kun Heldasta aika jättää, niin linkit sun artikkeliin toimii edelleen, niin kuin mitä ei olisi tapahtunut. Ymmärtääkseni niin kauan kuin HTTP-protokolla on olemassa, niin ne linkit toimii. Että urno, se on todella hyvä. Ei mulla muuta. Tarvitse lainkaan sitä muistella, vaan sen artikkelin heti, kun se on valmis, niin sen voi laittaa sinne rinnakkaistallentavaan arkistoon ja sitten siihen kirjataan se embargoaika siinä vaiheessa, kun se sinne laitetaan ja sitten se kirjasto hoitaa sen sitten julkiseksi ja näkyväksi embargoajan jälkeen. Ja sama myös tutkimusaineistojen, eli niitä voidaan tosiaan arkistoon laittaa koko ajan vaikka tutkimusprosessin aikana ja sitten laittaa se embargoaika siinä vaiheessa, kun tallentaa. Ja sitten se tulee muille tutkijoille näkyviksi vasta embargoajan jälkeen. Että näitä ei tarvitse itse muistaa, että kirjastot palvelee tässä. Tästä tarkennuksesta.
Mä oon Sari Räysänen ATT-hankkeesta. Mä olisin, kun me puhuttiin äsken aikaisemmin noista kotimaisista lehdistä ja niiden avoimuudesta, opetus- ja kulttuuriministeriöllä on tämmöinen ATT-alainen kotilava-hanke, jossa kehitetään tätä kotimaisten tieteellisten julkaisujen avoimuutta. Eli kyllä se on niin kuin tavoitteena niissä kotimaisissa lehdissä myöskin. Ja siellä on nyt tällä hetkellä käynnissä semmoinen pilotti. Siinä on mun mielestä joku 10 tai 11 lehteä. Ja siellä kehitetään sellaista niin kuin uutta rahoitusmallia. Eli sitten lehdet voisivat siirtyä siihen avoimeen julkaisemiseen ja sinne tehdään sellaisia erilaisia vaihtoehtoja, joilla voitaisiin tavallaan niin kuin korvata se, mikä mahdollisesti tulee sitten se lehtien, niin kuin, että millä he julkaisevat jäsenmaksuja, että jos niin kuin jäsenet ei enää halua sitten maksaa jäsenmaksua sen takia, että jos lehti on esimerkiksi niin kuin ainoa motiivi kuulua johonkin tieteelliseen seuraan, niin tämmöinen on niin kuin kehitteellä. Kotilava-hankkeella omat niin kuin noi sivustotkin myös olemassa, että kyllä tämä on niin kuin tavoitteena myöskin niin kuin tässä kotimaisessa julkaisussa. Joo, ja siinä. Kiitos. Jukka Kortti, minulla on kohta omakin puheenvuoro, mutta ajattelin kommentoida tätä asiaa näin muistin aikana. Tähän rinnakkaisjulkaisemiseen omien kokemusten perusteella, kun olen ottanut selvää, niin tähän Green Accessiin liittyy ongelmia, tai mitä, en tiedä välttä ongelmia, mutta mikä täytyy ottaa huomioon on se, että niitä ei voi julkaista semmoisena, kun se lehti on ne taittanut. Eli se pitää olla se oma versio, joka tekee siitä tietenkin vähän, siihen pitää nähdä vaivaa. Sitten täytyy muistaa, että tämä Heldan lisäksi on nämä research-gateit ja akademiaedut, että niitä on nyt muitakin erilaisia foorumeita. Ja sitten se myös, että kun tämähän on aika tuore asia, niin jos olet julkaissut kansainvälisiä artikkeleja vuosien varrella, niin periaatteessa sinun pitää kaivaa ne kaikki sopimukset esiin, ja jos on vähänkään enemmän julkaissut, niin se ei ole ollenkaan yksinkertaista. Et siihen menee aika paljon tutkija-aikaa, ja tähän liittyy aika isojakin ongelmia mun mielestä tässä avoimuuden kannalta. Ja mitä tulee sitten siihen, kun totesit, että eihän nämä kauhean isoa rahaa näillä kulje, että nämä isot tiedekustantamot, niin kyllähän tietenkin pitää jostain saada rahaa, mutta eiköhän se ole niin, että nämä isot tiedekustantamot, jotka näitä korkeatasoisia journaleita pyörittää, niin niillähän se on todella hyvää bisnestä. Mitä niin kuin yliopistot maksaa niille näitä oikeuksia ja muuta, että se on se yksi semmoinen aika isokin ongelma koko tämän avoimen tieteen kannalta. Kiitos. Voisin kommentoida, että kyllä se tosiasiassa tällä hetkellä on, että rahalla saa. Eli jos ostaa tämän Gold Docs Open Access-option, niin yleensä kustantaja sallii silloin julkaisemisen esimerkiksi tuolla CC BY-lisenssillä, jolloin sä voit panna sen mihin tahansa, esimerkiksi ResearchGateen. Et yleensä Green Open Access, niin tosiaan se kustantaja antaa tosi vähän, eli se antaa jonkun, että sä et voi sitä lopullista artikkelia julkaista, että ainakaan siinä muodossa niillä sivunumeroilla, joilla se kustantaja on laittanut. Sitten siinä usein kustantajat laittaa, esimerkiksi EU-kansainväliset kustantajat laittaa sen oman sallimansa embargon pitemmäksi kuin EU-vaatima embargo, jolloin sinun on pakko ostaa se Gold Open Access. Ja sitten jos kustantaja sallii sen rinnakkaistallistamisen, niin se kyllä rajataan niin, että se on University Repository, eli vaan esimerkiksi Aaltodoc tai Helka. Et ResearchGate on sitten kaupallisia yrityksiä, sinne sitä ei saa rinnakkaista alentaa. Et jos haluaa omalle niin kuin artikkelilleen maksimaalisen impaktin, ja tämä on hyvä miettiä silloin, kun tehdään sitä suunnitelmaa ja konsortiota, että kyllä on tämmöisiä konsortioita, jotka on päättänyt, että siinä konsortiossa kaikki artikkelit julkaistaan Gold Open Accessina, just sen takia, että halutaan se impakti. Mutta sitten täytyy budjetoida. Nämä on niin kuin 1 500–3 000 euroa kansainvälisissä lehdissä, suomalaiset voi olla pienempiä, eli näihin täytyy sitten muistaa budjetoida, ja jos ne muistaa budjetoida jo rahaa hakiessa, niin sitten voi saada Suomen Akatemialta tai EU:lta rahaa, mutta täytyy todella niin kuin ennakoida ja suunnitella ja valita se, ja tavallaan tässä on niin kuin se brutaali realismi on se, että tutkijan omien tavoitteiden kannalta se Gold Open Access on parempi, mutta sitten on nämä tiedepoliittiset tavoitteet, että tietenkin yliopistojen kokonaisuuden kannalta, niin kuin mä sanoin, että me maksetaan jo, Elsevier esimerkiksi tekee valtavat voitot, ja tähän liittyy tämmöisiä niin kuin tiedepoliittisia juttuja, jotka taas ohjaa siihen vihreeseen.
Joo, ehkä mä voisin kommentoida vielä tuon niin akatemian näkökulmasta, mitä me kannustetaan. Tosiaan joo, avoin julkaiseminen on suositeltava, erittäin suositeltava akatemian näkökulmasta, mutta tosiaan hankaluus on kyllä se, että et siis, niin kun meillä on edelleenkin paljon sellaisia eri monilla tieteenaloilla, siis varmaan kaikilla tieteenaloilla, paljon kaupallisten, tieteellisten, suurtenkin tieteellisten kustantajien sekä journaali, kustannustoimintaa että kirjakustannustoimintaa, siis lähinnä kokoomateoksia, tieteellisiä kokoomateoksia kustantavia nämä samat yhtiöt, kustantaa niitä. Ja nämä julkaisut on monilla aloilla tietysti, niitä pidetään perinteisesti erittäin korkeatasoisena julkaisukanavina. Ja totta kai tutkijat haluaa mielellään julkaista myöskin korkeatasoisella kanavilla, ja akatemiakin totta kai kannustaa tällaiseen, että sen varmaan muutos niin kuin avoimen tieteellisen julkaisemisen näkökulmasta, mikä ehkä tarvittaisiin myöskin, olisi, että olisi entistä enemmän tällaisia niin kuin, avointa julkaisemista suosivia kustantajia tai sitä helpottavia kustantajia tai sitten toisaalta kokonaan täysin avoimia julkaisukanavia, korkeatasoisia julkaisukanavia monilla aloilla. Ja se ehkä edesauttaisi enemmän, että jos tämmöisiä niin kuin, tavallaan niin kuin ristiriitaisia insentiivejä tutkijan edessä, että yhtäältä pitäisi julkaista korkeatasoisesti, mutta toisaalta pitäisi olla open access. Ja nämä ei ole aina sama asia. No, tuohon kyllä sanoisin, että kyllä ne kaikki korkeatasoiset kustantajat sallii sen open accessin, mutta se sitten voi maksaa vaikka 3000 euroa artikkeli. Että kyllä se ristiriita on ratkaistavissa rahalla.